Moi, mä oon Jit ja mun YouTube-kanavan nimi on Supertyttö. Mä en tehdä joka viikko videoita, mutta mä en oo varma ihan pystyykö mä joka päivä. Joten mä toivon, että tykkäätte mun YouTube-videoista ja tilaatte kanavan, ei oo kyllä pakko. Mä kerron nytten vaan viimeinen juttu minusta, koska muissa YouTubessa voidaan kertoa joka mies. 1. Tosi paljon. Katson Netflixiä, en tiedä miksi, mutta mä tykkään tosi paljon. Kanavan tekemistä. 7 tykkään tosi paljon tehdä erilaisia asioita, kuten vaikka miten tehdä samanlainen juttu ja bla bla bla. 6 tykkään tosi paljon. Koska se on jännittävää ja jotenkin tuntuu siistille, että on tilaajia ja sellaista. Ja 9, toiseksi viimeinen, se, että mä tykkään eläimistä, en ihan kaikista joistakin. Ja 10, se viimeinen, on se, että mä tykkään, että mulla on ystäviä. Ja siinä oli se. Toivottavasti tykkäätte mun videoista ja pelotatte peukkuja ja katsotte mun videoita. Ja tää on mun eka video, joten moi moi!